Sen takana on tuhansia tutkimustunteja. Alansa huippuasiantuntijoita. Se on yhdistelmä huomispäivän teknologiaa. Ennaltaehkäisevää turvallisuutta. Nopeutta. Se suunniteltiin sinua ja perhettäsi varten. Sinua ja perhettäsi varten. Lääkärikeskus Minerva. Anteeksi, mä kävisin tuolla. Mennäänkö sulla vielä kauan? Ihan pikku hetki. Nyt tarvitsis vähän apua. Kokeilis nyt. Morjes. Rauman Lukon naiset kohtasivat sunnuntaina Top Team Areenalla sarjajumpona nollalla pisteellä majailevan helsinkiläisen Roihun. Raumalaiset veivät epävarmasta sisäpelistä huolimatta nihkeän avausjakson niminsä juoksun 3-0. Toinen jakso puolestaan meni niin ikään Lukolle, tällä kertaa juoksun 5-2. Raumalaisten ehdotonta elittiä oli joukkueen kapteeni, ykköspalkittu Sini Strander, joka ylsi huimaan vireisen lyöden peräti 7 juoksua, joista 2 tuli pienellä ja peräti 5 todella painavalla kumuralla. Strander toi myös Lukon 8. juoksun. Lukon muut juoksut kirjattiin Roosa Luoman sekä 2 juoksua tuoneen Mirka Rintamäen että 4 juoksua raumalaisten sarakkeeseen tuoneen Hanna Väisäsen nimiin. 3 pisteen voitto ja paluu voittojen tielle nostivat joukkueen takaisin sarjan kolmospaikalle. Taiston kääntäminen lopulta melko selvänumeroiseksi voitoksi antoi hyvät lähtökohdat alkavan viikon tuleviin otteluihin. Lukko kohtaa perjantaina 4.7. kotikentällä Vihdin pallon. Sunnuntaina 6.7. raumalaiset matkavat Lappeenrantaan pesäysien vieraaksi. Kärnän Piritta ja Lyöjokeri. Pirsu. No, pesäpallo. Ei muuta. No, sitä on tullut 4-vuotiaasta asti pelattua ja se on joukkueen laji ja se on vetänyt puoleensa. Isosisko Pauliina. Henna Kytösolmi. Niitä on niin paljon, mutta sanotaan vaikka Scooterin 4AM. No, oikeastaan se on hyvä musiikki ja keskittyminen huolella. Pesäpallossa niitä on paljon tapahtuu, ettei varsinaisesti voi sanoa yhtään semmoista selkeää. Tulkahan katsoa meidän pelejä, laitetaan Lukko voittamaan. Tatuointia tai lävistystä hankkeessasi sinun kannattaa kääntyä meidän puolelle. Vuosien työkokemuksella teemme tatuoinnit joko valokuvan, mallikuvan tai jopa mielikuvan perusteella. Tatuoijamme voivat halutessasi suunnitella tatuointisi sinun toiveiden mukaisesti, pienintä yksityiskohtaa unohtamatta. Koosta riippumatta jokainen tatuointimme tehdään alusta loppuun ammattitaidolla puhtaissa olosuhteissa.
Rauman kohdeturve, Jari Hevonkoski, terve. Olisiko aika kohdistaa huomiosi turva-alan asioihin? Me koulutamme vuosittain eri alojen ammattilaisia niin tuli- kuin turvallisuutta vaativiin työtehtäviin. Meiltä saat tiukan tietopaketin aina pykäläviirakosta keskeisiin vaaratekijöihin ja niiden torjuntaan. Meillä myös turvalaitteiden myynti, asennus, riski ja turvallisuuskartoitukset. Korin, yrityksen ja vapaa-ajan turvallisuus, kamera, kulun, rikos ja hälytysjärjestelmät, tulityövartioinnit. Otahan yhteyttä. No, oltiin kyllä käyty tarkasti läpi, että mitä pitäisi parantaa ja mitä tehdään, mutta ei kyllä tehty yhtään, jos oltiin. Tai ei lähti pyöriä sillä tavalla, kun mihin oltiin keskitytty. Varsinkaan sisäpeli ja ulkopelissä sitten kanssa alkoi huomaa sen, että sekin alkoi herpaantua, vaikka se on ollut yleensä ihan hyvää. Joo, ja varmaan näin pitkälti ottelu eteni ja otetaan sieltä kotijoukkueesta Sinistrander. No, sanotaan niin, että 7 lyötyy aika vakuuttavaa sisäpeliä. Millain näit itse ottaa? No joo, ensinnäkin ihan äärettömän tärkeät 3 pistettä joukkueelle tästä pelistä. Muuta on vähän nihkeämmän pelin jälkeen. Ja ensimmäinen jakso oli ihan hyvä ulkopeli meiltä koko jakson ajan. Et sisäpelissä tuli sellaisia ihmeitä, ei oltu ihan niin täysin mukana, että levitykset ja väärän poisuttamiset ja näin edelleen. Mutta sitten toisen jakson skarpattiin siinä ja yhtä ulkopeliä vuonna lukuottamatta toinen jakso oli hyvä sekä sisällä että ulkona sitten. Onko lehdistöltä kysymyksiä pelaajille? Ei mitään lyhyestä virsi kaunis pelaajien osalta ja tästä loppuperittelyä ja pelijohtajien kanssa sitten. Siirrytään vierasjoukkueen pelijohtaja Antti Pajala. Taas tiukkaa vääntöä pitkän aikaa ja sitten lopussa vähän, että ymmärrät sitten Pepsakki, mutta että näin, niin millaisen teillä on ollut tätä kaavaa jo paljon? Se on tätä samaa kaavaa ja tällä sisäpelillä niin meillä tarvitsekaan olla yhtään pistettä. Siis ei me ansaittu niitä tänäänkään, että eihän tuo sisäpeli ole aivan hirveätä, että jokainen näppi, mikä lyötiin, niin oli laiton tai sitten oli suoraan käsissä. Että enkä kovin monta keskipallo-osumaa nähnyt meidän osalta tuossa pelissä. Että silloin se on tämmöistä. Ok. Siirrytään kotijoukkoja. Sitten Petri Kaijasikko, 3 pistettä se varmaan lämmittää tässä kohtaa. Millaisen sä näet peli kuuluu? No lämmittää totta kai 3 pistettä eniten, mutta tuossa pelissä oli niinku semmoisia väläyksittäin nyt semmoisia asioita, mitä tässä niinku on haettu ja haetaan ulkopelissä yhtä vuoroa lukuun ottamatta, niin hyvä ulkopeli, että kaverilla on 7-3, että niin nyt saatiin niinku ulkopeliä paremmaksi. Meillä siellä tapahtuu semmoisia jonkinlaisia muistinpätkäsyjä, että tämä pesissä on kuitenkin semmoinen muistipeli, että ei ole tavallaan myöskin semmoinen niin kuin yhteisten sääntöjen peli, ja niitä pitäisi muistaa toteuttaa niin ulkopelissä kuin sisäpelissä, ja niissä meillä tapahtuu, ja se täytyy vähän selvittää, että johtuuko se vähän kipsistä vai johtuuko se niin kuin semmoisesta niin kuin jostain muista asioista, että vähän semmoista kipsiä tässä niin kuin tuntuisi meidän joukkueessa olevan tällä hetkellä päällä, että ei olla ihan silleen, ei saa sellaista niinku irtonaista pelaamista. Totta tunne. Mm. Ja Stranderin pelaaminen on nyt oli tänään semmoinen, että toivottavasti noita pelejä tulee jollekin muillekin tässä joukkueessa joku toinen päivä ja vaikka sinillekin vielä jatkossakin, että oli hienoa pelaamista ja Kupperi putosi hyvin ja sitten 2 hyvää laudikasta pientäkin vielä siihen joukkueen. Hyvä peli häneltä ja monelta muiltakin pelaajilta ja kyllä mä niinku haluan myöskin pitkän aikaa nyt jo hyvin pelanneen Anni Harjukan nostaa esille ja hänen erittäin hyvän aktiivisen ulkopelaamisensa tuolla kakkoskopparin paikalla. Nyt joutui pelaamaan kolmoskopparin puolella, jossa tuo takatilanteet ja sitä hän ei ole pelannut sitten vähän aikaa viimeistään Porissa kautta peitotöissä sitä. Anni on pelannut tosi hyvää kopparipeliä. Luoman Roosa täytti paikkansa erittäin hyvin kolmoskopparina, sai pikakomennuksen itse asiassa ties torstai iltana, että pelaa tänään tässä ottelussa ja pelasi siellä laitilassa ja vähän siellä päästiin sparraamaan sitä paikkaa, mitä hän tänään pelasi ja pelasi ihan riittävällä tasolla kopparin pelaamiseen. Ja
näin poispäin. Rintamäki meni eteenpäin taas lukkariasiassa verrattuna esimerkiksi edelliseen räpsäpeliin tai edelliseen roihupeliinkin. Paljon niitä hyviäkin juttuja, mutta sisäpelissä tuli niitä, niin kuin Sini tuossa mainittiin, niitä ihmeellisiä juttuja sinne väliin, että, jotka syö meidän sisäpelissä niin jatkuvuutta. Tässä vaiheessa haluan kiittää myöskin Roihua siitä Jenni Vinnarin kanssa tehdystä yhteistyöstä, että Roihu kuitenkin inhimillisellä vuokrasummalla päästi Jennimelle tänne keväksi kaudeksi. Auttoi sen, mitä Jenni nyt sitten pystyi, ja nyt sitten tosiaan niin kuin kertonut, että sopimus päättyy tähän iltaan ja näin poispäin. Tällaista tämä on, että mennään sitten tälleen tästä eteenpäin. Karppasta sen verran, kun te kuitenkin sitä kohta kysytte, niin, Karppasella on ylävartalon vamma. Ja se on tullut töissä, työtapaturma. Pelannee ensi viikonloppuna jommassa kummassa pelissä. En ole varma pelaa vielä perjantaina Vihtiä vastaan, mutta todennäköisesti sunnuntaina viimeistään näistä Lappeenrannassa. Katsotaan sitä sitten, miten toi vamma paranee tuossa. Kysymyksiä. Joo, on kyllä. Nyt on jo Jennin sopimus päättyy tällä, niin tuleeko hän teillä? Ei ole sen pidemmälle mietitty. Katsotaan myös, että mitkä on Jennin omat intressit, että vielä on haluja, niin hänen pelit teille niin kuin, en helppoja ollut, että katsotaan vähän, että mitkä on omat fiilikset.